Morjesta. Nyt on aika kalaveneen esittelyvideon. Tätä video on toivottu tosi paljon, mutta en ole halunnut tehdä tätä liian aikaisessa vaiheessa. Elikkä keväällä tuli vaihdettua kalavenettä puolivahingossa ja nyt uutena runkona on Voltsanka 46 Fish ja moottorina 50 Tohatsu. En halunnut tehdä tätä esittelyä liian aikaisessa vaiheessa, halusin paljon kokemuksia erilaisissa keleissä ja erilaisissa olosuhteissa ja nyt niitä on alla noin 200 tunnin verran, niin voi sanoa, että on jo vähän hajua, että minkälainen vene tässä alla on. Tervetuloa uuden videon pariin. No niin, nyt löytyy sopiva väli ja paikka selältä, niin aletaan käymään paikkoja läpi keulasta peräänpäin. Elikkä heittokalastuksessa ja muussa paikallaan pysymisessä taivasankurina toimii motorkaiden XI-5. Täällä keulaboksin alla on tyhjää tilaa. Sinne on sijoitettu ainoastaan keulamoottorin akku, 75 amperinen repelselli. Akku ei ladata vesillä ollessaan, vaan lataus tapahtuu sitten kotona. Otetaan keulamoottori pistoke irti ja laitetaan laturitilalle. Täysin riittävä keulakone tälle veneelle. Ja sitten keulatason alla täysleveä säilytystila. Tuolta otetaan luukku auki. Täällä tulee säilytettyä liivit, narut, fenderit, kaikki kevyet tavarat. Eli koitan vähän huolehtia tuosta painopisteestä, ettei vahingossa katteenveneestä keulapainoista, mikä sitten vaikuttaa juomainaisuuksiin aika herkästi. Pulpetit on aika keulassa tässä, niin olen koittanut pitää kaiken mahdollisimman painon pois täältä keulasta. Keulassa hyvät heittotilat yhdelle henkilölle. Kahta ei mahu missään tapauksessa. Korkeintaan haavimistilaisuudessa tilanteessa pari kaveria tässä voi pyörähtää, mutta ei muuta. Ja sitten mennään eteenpäin. Penkit on itse vaihtanut tähän, ei Orkis-penkit. Crestlinerin jakkarat löytyi sopivasti, niin laitoin ne tähän. On mukavat istua. Appari paikan vieressä pien säilytystila pulpetissa pikkutavaralle ja samoin sitten tässä portaassa on kuivaa säilytystilaa pikkutavaralle ja itse näitä kameravehkeitä siellä säilyttelen. Ja sitten hypätäänkin tähän kuskijakkaralle. Tämähän on tämä pääasiallinen paikka, missä itse tulee eteen muuttua. Eli näyttöinä on 3 kappaletta Lorenzen FS9. Täysin sama näyttö 3 kertaa. Ja näistä nämä 2 näyttöä on verkotettu keskenään. Pulpetin sisällä on Lorenzen Ethernet-hubi, millä ollaan ketjutettu nämä 2 näyttöä ja 1 Active-targetti. Eli näissä näytöissä näkyy täysin samat datat. Lisäksi on sitten täällä heittonäyttö 3. Tämä on yksinään sitten toisen Active-targetin kanssa verkossa. Ainoastaan heittonäyttönä on käyttänyt. Ja sitten kun katson tuota Active-targetin eteenpäin näkymää, niin tästä näytöstä sen näkee ainoastaan. Miksi 2 verkkoa? Niin kun on 2 noita Active-targetteja käytössä, niin verkon nopeus ei riitä ja kuva alkaa pikkasen pykimään, jos kaikki on samassa verkossa, niin toimivin ratkaisu on tuo, että käytetään 2 erillistä verkkoa näille. Siinä pieniä rajoitteita tulee, mutta hyvällä suunnittelulla se ei ole mikään ongelma. Ja sitten veneessä on NMEA 2000-verkko. Siinä on ketjutettu keulamoottori, näytöt ja sitten täällä takakulmassa on Point 1 suuntatietoa antava GPS-antenni. Eli nopeudesta riippumatta vene on aina näytöllä oikeassa asennossa suhteessa karttaan. Mikäli Point 1 suuntatietoa antavaa GPS-antennia ei olisi, niin paikallaan ollessa tuo veneen asento ei pitäisi kartalla paikkaansa. Se perustuisi silloin laskettuun suuntatietoon GPS-koordinaateista. Ja sitten kun ollaan paikallaan, niin se suuntatieto ei muutu, niin näyttö ei tiedä mihin päin liikutaan. Mutta kun on tuo antenni käytössä, niin silloin sen näkee. On kyllä
En osaisi varmaan ilman enää olla. Minulla on ollut tuo käytössä niin pitkään, että tykkään tuosta kartasta, että näen aina suhteessa johonkin pohjan muotoon, missä asennossa vene on. Totta kai nyt liven myötä on käyttö vähän vähentynyt siinä, mutta se on hyvä olla. Sitten tuossa on keinukytkimillä Activetargetin skoutti näkymän anturia voi käännellä ylös ja alas. Gearmarketin tekosia. Ja Jetbaitin live jalka on tuossa. Laitetaan anturi veteen tuosta, niin nähdään kuin helppo. Eli minulla on täällä pieni kuljetustuki, ettei hakkaa vaan veneeseen lattiaan. Ja tuosta pyöräytetään paketti ympäri ja kaadetaan vähän jonne juomaan lattialle ja tiukataan tuosta. Noin, se on siinä. Erikoisuutena minulla tähän telineessä, tämä on kallistettavaa mallia, eli pystyn kompensoimaan kallella olevaa venettä, miten haluan sille. Ja sitten vaan pyöritellään tuosta tiukkuussäätö. Toimii. Mennään taaksepäin. Eli 460 FIS ei ole kaupasta haettaessa tämän näköinen. Tähän on edellinen omistaja tehnyt tämän heittotason. Ja tämä oli oikeastaan se syy, miksi tästä veneestä innostuin. Tehas paketissa oleva 460 ei niinkään kiinnosta, mutta tähän heittotason myötä niin tästä tuli oma suosikki. Tämä etupenkki on tosiaan jälkeenpäin tehty. Tässä on valtavasti säilytystilaa. Tässä on myös haukijikit, kuhajikit. Sitten tästä löytyy ahvenpuoli sitten. Siihen mahtuu 25 planollista tavaraa, eli tilaa on. Sitten on tämä oletuksena oleva säilytystila. Täysleveä. Mahtuu haavit, mitä tavaraa nyt onkaan mukana, on ämpäriä ja vähän lisää vaatetta. Sitten on tämä ajoakku, moottorin akku, elektroniikan akku kotelossa. Repelsellin 20 amperinen Pro litiumakku. Aikamoinen voimapesä, riittää erinomaisesti tähän käyttöön. Minulla on vielä sitten backupina siellä älylaturi, jos tarvii kotona ladata akku täyteen. Jos on paljon taivosankkurissa, niin tämä elektroniikka kuluttaa melkein 10 amperia tunnissa, kun kone ei lataa. Niin nopeastihan se sitä akkua syö. Mutta yhden kerran on tainnut tarvita sitä latausta, että hyvin paljon pientä päämoottoria käynnissä, niin silloin karkeasti ollaan plus miinus nolla, eli akku ei lataa, mutta se ei purkennukkaan. Siirtymillä sitten tapahtuu lataustakin. No, Tohatsu. Rungossa on maksimimoottorikoko 60 hevosvoimaa ja Tohatsu on 50. Vähän epäilin, yleensä on aina mieltänyt, että kannattaa olla se ylärajan moottori siellä peräpeilissä, mutta positiivinen yllätys. Tämä vene on tosi pirtsakka liikkeissään ja Tohatsu on kyllä toiminut hyvin. Kolmepyttyinen kone, niin vähän rouhea käyntiä ääni, kun on tottunut 50 Yamahaan, mikä on neljäsylinterinen. Eli ei ole mikään kaunis käyntinen moottori, mutta toimii kyllä hyvin. Ja huiput 30 solmua, mukava matkavauhti 25 solmua. Olen aika kovassakin kelissä tehnyt tällä siivuja siirtymiä isoilla selillä viimeisimpänä tuossa 20 kilometrin siirtymä 8 metrin vastaiseen jatkuvaa ja puuskat päälle. Sellaisessa vauhissa tämä vene vielä tuntui täysin turvalliselta. Muutamat aallot epähuomiossa otin tuonne etukaukaloon, mutta siinäkin oli vähän haasteena, että ajoin pilkkopimeissä sen siirtymään, mutta vauhinko puotti pois plaanista, niin vaan meno oli melko mukavaa ja ei missään vaiheessa tullut tunnetta, että vene jää pieneksi. Totta kai suurella saimalla tulee niitäkin kelejä, ettei missään nimessä kannata lähteä tämän kokoisella veneellä, mutta aika hyvin noita keliä osaa jo lukea.
siirtymillä neljälle vavalle on tuossa säilytyspaikat, ne lepää tässä pitkinä, ja heittokalastuksessa en halua, että yksikään vapaa on niin töröttää ylöspäin. Edellisen omistajan toimista tuohon on tuommoiset vapaatellinen taakse laitettu, mutta niissä ei käytetä vapoja kuin silloin, kun korkeintaan otetaan esimerkiksi kalaa irti tai muuta vastaavaa. Tarvitaan nopeata säilytystilaa. Tällainen paketti. Tämä on ollut todella tyytyväinen tähän. Tämä on sitä, mitä odotin. Sopivan kokoinen yksinkalastukseen. Välttävä kaksinkalastukseen. Oikeastaan erinomainen kaksinkalastukseen, kun on kaksi kalamiestä, ketkä vähän tietää, miten homma hoituu. Ja välttävästi kolme kalastaa. Sanotaanko näin, jos kolme kalastaa, niin yksi melkein saa olla kipparina. Ja kahdella on sitten vavat kädessä. Yksi on tuossa keulassa ja toinen on tässä takaheittotasolla. Pieni vene, se pitää huomioida, että pienessä veneessä on pienen veneen ominaisuudet. On aika kiikkana. Se lisää omalta tavaltaan live-kalastuksessa haasteita, kun kallistelee veneen, mutta kun oppii siihen, että ei siirtä painopistettä heittovaiheessa, niin ei siitä mitään ongelmaa ole. Tällainen pintapuolinen raapasu tässä. Katsotaan sitten vielä luiskalla ulkoa päin, miltä paketti näyttää ja miten on anturi asennettu ja niin edespäin. Tässä vaiheessa vähän kokeillaan, että onko kala syönnillä. Tällaisella näkymällä etsin kalaa, eli yhdellä näytöllä on viisto, kartta ja kaikuluotamme 2D ja DSI-kuva. Sitten tässä vieressä on tämä downscan-kuva. Eli katsotaan veneen eteenpäin, etupuolelle tällä, tai mihin anturin onkaan asennettuna. Tuossa nyt paistaa veneen vieressä ihan hyvännäköinen maali. Se on joko yksi iso kala tai sitten siinä on kaksi vähän pienempää. Eli minä nyt havaitsen tällä scoutilla aika kivasti sen kohteen tuossa. Ja sen jälkeen minä käännän tämän etunäytön sinne ja katson, mitä sieltä löytyy. Eli se on... Näen tästä toisesta näytöstä, että se on 15 metristä. Ja sitten katsotaan täällä toisella näytöllä, niin tuolla pohjassa jonkunlainen maali näkyy. Se on niin kiinni pohjassa, että tuo scoutti on tällaisissa tosi kova peli, että sillä ne maalit niinku paistaa sieltä. Nyt minä sitten etin sen sieltä. Minä voisin vaikka koittaa heittää tätä mallista. Minä nyt haukikalaa tässä lähtenyt, minä ahventa vähän haeskelen, mutta voidaan minä se kokeilla. Tuossa on se mörkö pohjassa nyt. Mentiin jo aika lähelle siihen. Vähän otetaan pakkia. Nyt voisi olla aika hyvä matka tähän jäähän. Napataan tuosta 25 senttinen slugi sinne päin. Katsotaan, onko kalalla iskuhaluja tänään. Iki valuu kalan päälle tuossa. Tuossa on kalaa, tuolta tulee iki. Aika isolla painolla pistelen menemään nyt. Ei antanut mitään reaktiota. Kokeillaan uudestaan. Kyllä se lähti. Lähtikin aika... Noin sieltä. Olikin aika yllättävä pitkä syöksy. Tää on jo ihan kalan kokoinen. Ei meillä ollut tuo ahven haavi tässä nyt, että taitaa olla, että tää ei kyllä ahven haaviin mahu. En ikinä oppi tätä, että haavit pitäisi olla valmiina, kun aletaan kalastamaan. Tämähän oli semmonen kala, että tää vaati sen
saattaa olla, että menee 10 kiloa rikki. En tiedä. On ihan hyvä kokoinen. Vahvoja ovat. Vahvoja ovat. On se. Aika jötkä. Aika jötkä. On iso. On iso hauki. Siihen. On se. 110 kuitenkin. 110 senttinen hauki. Laitetaan kasvamaan. Joo, nyt täytyy sanoa, että voisiko paremmin onnistua semmoinen pikainen kalan etsiminen, että kun sanotaan, että aletaan etsiä kalaa siitä 5 minuuttia, niin on 110 hauki näytöllä ja saadaan pysymään sen näytöllä. Etsitään vielä oikein heittosektori, kierretään kalan toiselle puolelle kaukaa ja pidetään se skoutissa ja päästään heittämään. Ja ensimmäisellä heitolla ollaan jo oikeastaan luovutettu sen heiton suhteella, että kelaa ylös, niin se hauki lyö. Oli komea. Hei, mutta enempää nyt kalastella, ajellaan rantaa ja katsellaan vielä veneen ulkoa päin. Tämähän oli niinku veneen esittelyvideo, ei kalastusvideo, mutta ihan kiva kuitenkin tommonen pikku haukikin tähän väliin. Sitten rantaa. Paljon yksin kalastavana veneen trailaus ja muu logistiikka tulee olla mahdollisimman helppoa. En halua käyttää siihen yhtään enempää aikaa, kun on pakko. Onkin aika tehokkaaksi saanut optimoitua tämän rantatoiminnan. Muutamia minuutteja voisi ehkä vielä tehostaa, mutta ollaan aika maksimeissa. Voltsi on hyvän kokoinen vene vielä trailata, kulkee jarruttomalla kärryllä ja mönkkäri jaksaa nostaa sen ihan tästä loivalta hiekkarannaltakin. Katsotaan, miten saan nykästyä veneen ylös ja sitten katsotaan vielä loput jutut. Pieni hetki. Niin kuin äsken videosta näkyy, niin kivasti nousee tällä 4,5 pikkumönkkärillä ylös luiskalta. Ja katsotaan sitten tämä alustapuoli. Eli JSI VT7502 traileri, sama kärry mikä minulla oli alutrollin alla. Variorin sähkövinssi, Dynema, eli narulla. En ole vaijerista ikinä vinsseissä välittänyt. Ja Aisalla on sitten ihan perus akkulaatikko, missä on Pilteman autoakku. Tuossa on latauspistoke lataille, milloin muistan. 16-neliöiset hitsauskaapelit menee tuossa putkessa ja nousee tuonne vinssille. Virta on riittänyt hyvin. Miten on sitten tätä luiskatoimintaa tehostanut, niin minulla on määrämittaa leikatut liinat. Nämä laitellaan vaan paikalleen ja jokaisella tavaralla on oma paikka, mitkä tässä yhdellä kierroksella laitetaan paikalleen. Vene on lähtökunnossa muutamassa minuutissa rannasta. Ja sitten mitä näitä ulkopuolisia asennuksia on, niin peräpeilissä on luonnollisesti anturi. Yhden anturitaktikalla mennään. Täällä on Lowransen 3-1, eli siinä on 2D, DS ja viistoluotain yhdessä. Näillä niitä perinteisempiä kuvia seurailen ja viistossa katon, jos livessä on sattunut jäämään joku kala huomaamatta, kun livessä se on reaaliaikaista, eli kala häviää aika nopeasti sitä näytöltä, niin viisto antaa sitä pientä historiadataa siihen näytölle sitten, mitä kautta voidaan sitten vielä kalaa bongata. Muutamia kaloja on sellainen havainnut, että vitsiläinen, tuossa on komea kala ja ei muuta kuin rensselit ympäri ja etsimään tarkemmin, niin sieltähän se löytyy. Eli kun katsotaan kahta näyttöä aktiivisesti, 3 vähän semmoinen silloin tällöin, niin siinä tulee sitä dataa, mitä mielessä koko ajan prosessoidaan tosi paljon ja sieltä jää sitten niitä maaleja väli huomaamatta. Täytyy sanoa, että
on omaan käyttöön tosi kiva paketti, on tykännyt. Jos jotain pitää huonoa nyt etsiä tästä, on tietysti, että se on koon puoleen hieman kiikkana, mutta sille ei maha minkään, se on tietoinen valinta, koska haluan, että vene mahtuu autotalliin. Toinen, lasit on pleksiä. Tässä näkyy, on tullut tällaista säröä tähän. Ei haittaa ajattavuutta millään tavalla, koska katon tuosta näyttöjen yli tähystän ja siitä näkeekin ihan riittävästi ja turvallisesti, mutta kosmeettinen haitta. Tämmöistä sisäistä perfektionistia se vähän kirpasee, kun on joku kulma vähän repsallaan, haluaisi, että on kaikki sellainen yleissiistissä kunnossa kuitenkin. Tässä nyt tämmöinen pintaraapasu veneeseen, omia kokemuksia. Enempää kalustoa ei tällä hetkellä käyty vielä läpi. On paljon tullut kyselyitä niidenkin esittelyistä, niitä on tulossa. Aina silloin tällöin aletaan laittamaan noita kalustoesittelyvideoita mukaan tähän sisältöön. On tulossa kameraesittelyä, on tulossa tarkempaa elektroniikkaesittelyä ja muuta tällaista. Lista on pitkä. Täytyy kiittää katsojia, olette laittanut tosi paljon toiveita ja teitä vartenhan tätä hommaa tehdään, niin ei muuta kuin jatkakaa vaan vuorovaikuttamista, niin pidetään sisältö mieleisenä. Muista ottaa kanava seurantaa. Kiitos, kun katsoit videon. Moi moi!